Moi. Minä nyt näytän mun kaikki briojunat. Niitä on tosi vähän. Minä näytän miten ne voi tehdä. Ja minä teen hienon maiseman. Tämä on sininen briojuna. Dieseli, mikä toimii sähköllä. Se pitää painaa näin, että se menee eteen. Tää ei mene taakse, koska kun tää on sellainen juna, että pitää painaa tästä, että tää liikkuu, niin tää voi vetää vaan eteen. Niin kun tää vetää, niin tää on tosi hidas, kattokaa. No niin, tossa oli eka. Sitten toinen. Tää on mun yksi höyryveturi, mikä on tosi harvoin voi saada. Näitä junia yritetään kaikki ostaa, koska nämä yleensä voi joskus jarruttaa, jos sinne menee vettä. Niin sen takia. Ja kun ne näyttää niin hienoilta. Tää voi myös mennä vaan eteen, jos kiinnittyy. No niin, kolmas juna. Tämä on sellainen pikku express-juna, mikä menee silloin pikkujunarata, mikä on sellainen pyöreä. Siinä mä sain tuon kellon ja sen penkin. Mä en tiedä, mistä penkki on ja se kello. No ainakin ne on jossain talossa. No niin, neljäs juna. Tämä dieseli on ilman sähköä. Tää ei toimi sähköllä. Niin täällä on lehmä, kun tää on sellainen, voi mennä edestäkin ja taaksekin. Tää on sellainen dieseli. Tässä on lehmä, koska tää on sellainen pikajuna ja sellainen tavara dieseli. Niin, neljäs. No viidennes. Tässä on tää kultahöyryveturi. Se voi toimia sähköllä. Siis. Ja myös ei sähköllä. Se voi liukua niin kuin, että se ei olisi sähköllä. Se on sellainen kultainen. On myös punainen samalla ja vihreä. Nyt mun kuudennes. Tämä on tosi mun kaikista nopein höyryveturi, mikä mulla on. Tällä on 4 rengasta, mitkä toimii. Yleensä mulla on vaan 2 rengasta junaa, mitkä toimii. No niin, 7. juna. Tämä on mun höyryveturi, mikä tässä on vähän pattereita. Että tää menee nyt huonosti. Tälle pitää laittaa tähän sellaista tähän pikkusia tippoja, niin tähän pitää laittaa, tästä tulee höyryä. Tohon pitää laittaa vettä tähän, tästä voi ampuukin. Se kuuluu tohon vaunuun. No niin, viimeinen juna. Tää on sellainen pitkä express-juna. Mitä tyykkeli siinä tekee noin? Tää on sellainen express-juna. Tää menee tosi nopeasti. Tää on tosi pitkä. Nää kaikki, joita mä sain melkein Seinäjoelta, paitsi siis ton vaan. Tuossa mä sain Lapualta. Ei vaan siis Seinäjoelta. Mä sain tän Lapualta. Siis tämä sellainen juna. Tosi pitkä express-juna. Tää voi mennä. Nää 2 on dieseliä. Tässä on 2 junaa. Niin, ne on sellaisia hyviä. Nyt me näytän tällä junalla ja tällä junalla hienon maiseman. Nyt tää alkaa ajaa. Nyt tää alkaa myös ajaa. Voi vitsit. Tai ei mitään, sori. Nyt katsokaa hienon maisema.
Kattokaa. Nää mennään törmätä. Sitten tää ehti just mennä pois. Ehti. Toi Expression ehti ennen sitä sinistä diiseliä. Niin. Sitten kävi niin, että se oli hieno maisema. Mutta täällä näin irtos, täällä niin voisi mennä taakse ja toi eteen. Niin se oli hieno maisema. Voi ei, nyt tulee. No, se ei kääntynyt oikeaan suuntaan. Nyt se ei käänty. Mä tuun, niin kuin toi Expressiona sanoo. Ja toi hidas diiseli vaan. Upsi. Pitää mennä Magillaan. Noniin. Moikka!